Yskän näköinen. No, no niin, siellä. Kysy. Mitenkäs hevilehmä sanoo? Ammu! Kyllä, imitaattorikana on täydessä vireessä. Mutta ei vielä. Eikö? Kysy multa, että... Mitä suuri suinen sammakko sanoo? No niin, minäpä kysyn. Tämä tulee kaikille teille yllätyksenä, mitä seuraavaksi aion kysyä. Mitä suuri suinen sammakko sanoi? Tämä on vaikea kysymys. Jaha, suuri suinen sammakko, se taitaa sanoa, että ei ole näkynyt. Selvä. Nyt olemme päässeet tämän asiapitoisen osuuden läpi. Okei, okay. Saanko heiluttaa vähän tukkaa vielä? Hei, anna mossaa pikkusen. Hyvä. No niin, nyt voidaan auttaa. Hyvä on. Nyt Hevi-Mikkarin vuorisaarna. Ja hän kiipesi vuorelle julistamaan sanomaansa. Ja hän levitti siipensä näin sanoen. Todistuksessa me on 36. Vaan eipä kannata sen vuoksi kysyä. Päällimmäin kutoset on 3 ysiä. Nölköä muka, jos seisumme assalla. Nähdettä on työttömyys kassalla. Yhdistää luukulta luukulla suolla. Saatana! Mitähän mahdatte sanoa, taatana! Alkaa nyt vielä kapottaa, kun se jatkuu. Tyytetään ennen mä